tänne Inter VPS-ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyy tasalukemin 1-1. Paikalla tuttuun tapaan päävalmentajat Petri Vuosen VPS ja Oseri Veiro Inter. Aloitetaan Petri ensin sinun kommenttisi tasapelistä. Kenttä oli hieno, kiva tulla Turkuun tänne pelaamaan. Alku tosi vaikea. Meillä Inter vyörytti hyökkäyksiä hyvällä pelillä mun mielestä ja tuli laitojen kautta aika paljon. Meillä oli vaikeuksia ja sai ansaitusti 1-0 maalin siitä. Sitten mun mielestä peli tasoittui ja me saatiin enemmän hallintaa pelissä. Se auttoi meitä siinä pelin, miten mä sanoisin, rytmihallinnassa ja saatiin pitempiä hyökkäyksiä. Osuttiin vähän siinä ekan alussa ja sitten se parani mun mielestä. Ja tokalla saatiin vielä painetta Interin päätyi ja saatiin pidempiä hyökkäyksiä ja jaksettiin hyvin painaa ihan loppuun saakka. Ja tyytyväinen siihen asenteeseen, mitä joukkueella on tällä hetkellä tekemiseen. Ja tietysti ollaan tukalassa tilanteessa, mutta se ei näkynyt puristamisena mun mielestä pelissä, vaan pystyttiin tekemään ihan loppuun saakka sitä, mitä piti. Ja pitää olla tyytyväinen yhteen pisteeseen, ei voi enempää tällä hetkellä. Inter on vahva joukkue ja mun mielestä me pystyttiin antaa hyvä kamppailu ja pettynyt siihen, että saatiin vain yksi piste. Jose, your turn, comments on this draw. Feelings are a little bit mixed. I think we can say that we deserve the 3 points, but at the same time I think that also Barça, especially in the second half, they submit us in the middle, especially in some moments of the game, and so it's like I don't know if we lost 2 points or we won 1 point. Actually, the game was quite uncertain, in my opinion. Fun, I think, again for the spectators, because I think that both teams were looking for the 3 points. Nobody speculate today here in Veritas, and that's something to also appreciate, and something that make me feel proud of my players, that even when we don't have the best day, we try and we go to the box. I don't know how many attempts today again in BPS box we have, I think, or we create many chances to score once again. So that's what we want to see, but I think the problem was that we couldn't have more situations like the situation of our goal, where I think we zoomed there a massive amount of passes and then we score. So we missed that moment also to have a pause in our attacks and rest a little bit, and because sometimes our games become like too vertical and too fast side to side, and when the game it's like that, it's very difficult then to be compact defending, so then the spaces start to appear also for the opponent and so on, so on, so on. So like I said in the beginning, fun game I think for the spectators. That's also why we are here, I think, to entertain, and but yeah, as a coach I would like to have sometimes a little bit more control in the game. So we have to appreciate the point. At least I do it, because I know I don't care about the table, I don't care about the last BPS results. Don't say so much for me. I know the difficult to play against them. I know when they find, like I said yesterday, one field like this, the spaces that you can find here in Veritas, this team has capacity to dominate every team in the league, and today was not an exception. So we just look forward for Zena Joki and try to take the 3 points there, and then we can make this point even better. Thank you. Otetaan tässä vaiheessa kysymyksiä lehdistöltä valmentajille. Petri, tauko tuli aika erinäköinen VPS. Mikä muuttui? Teettekö jotain taktisia muutoksia sinne? Varmasti jotenkin taktisia muutoksia on tullut pelissä, mitä me tehdään. Mutta mä sanoisin, että se isoin asia tällä hetkellä on korvien välissä. Ja siellä on se isoin muutos tällä hetkellä, mikä on tapahtunut. En mielellään yleensä avaa niitä. Ennen vanha kerroin kaiken, ennen kerro mitään. Niin.
korvien välissä. Iso parannus. Joukkueelle kiitos siinä. Ne on ne, jotka on kentällä ja ne keskustelevat, ne on käynyt läpi näitä asioita. Joukkueelle kiitos siitä muutoksesta, mitä on tapahtunut. Lisää kysymyksiä. Ilmeisesti yhdentävät vastaukset. Kiitokset valmentajille, lehdistölle, seuraavan kerran täällä.